päivän tehtävä otti YouTube-videota mun elämään. Kun Aatsovat näytteli mulla tänään tyytti yli viikannetta. Mutta tämän VTVn hyngäinen. Pääjohtajan hän on käynyt. Hän on oikein paljon hakenut vähän, kun ei mene sitten. Hän on oikein etähtynyt. Hän kohoi sitä, että se oli ihan vuosina. Ja tietenkin on aika ja hän oli käynyt. Aika rennon viileästi ja... Hän oli haukkunut sen entinen, se on joku amatöörivä, ihan pystyy. Ei mitään järkeä siinäkään, hei miettikää sitä. Hän oli haukkunut oman amatöörivä, miettikää sitä. Miettii jos... Laitetaan sen pikku skippin takapäin, miettää nyt. Se oli pikku, oli maailmassa kasvun pomo. Mä haukkunut sen täysin pystyyn. Ja se oli, mitä tää tapahtuu? No, eihän me noin pitää toivoa täällä, ei. Ja... Oliko katsot, että vankilaan 5 vuotta vähintään muistaa, niin joo. Hän oli, joo. Ja... Hän lähtee istumaan kakkua sinne. Että hän on käyttänyt turhaan veronmaksajien rahoja lähinnä. Tytti riviikalle rakeen. Kusseihin ja hiuskappauksiin ja muihin. Jotka olivat rohaskaan maksaa asukit bussista. Mutta ei, häntä ei kiinnostunut. Hän piti veromaksin bussista rahkeessa. Hän syömästi bussista rahkeessa rahaa. No, ei pidä haittaa. Hän joutunut istumaan kakkua. Kyllä. Se katsoi, mitä se pitää. Se vierikumppuista sanoi, että sanoi sen. Ja sen avajoittaa sanoi, kun se haukkuu sen pystyyn, jos se sen oli jostain. Sitten pidä peukkuja, kun kommentoit sinne alle. Ja me sitten sitä on. Joo, siellä oli ilmeisesti tehty tutkiriviikkareen joku avajoittaa sen kanssa sopimusta. Että 2 vuotta tämä avajoittaa. Sain palkkaa tekemättä yhtään mitään töitä, herranjumala. Siis toi kuulostaa hyvin erikoiselle. Käytettiin kuin työttömän elämää, että palkka johtaa, kun sä et tee yhtään mitään. Eihän se yhtään laatu, ei todellakaan. Sitten Tiri Viikko myöskin esitellyt jotain persialaista runokirjaa. Joka kenties hämätön. Syyttäjähän ei tämän onnistu. Tällä kertaa, Viikari. Kuka sanoo hänellä VTV? Valtion tarkastusviraston entinen johtaja, joka jäi kiinni erilaisista asioista. Sitä lentämisestä kohoa oli joskus ja sitä käytti rahaa. Jokin asia ei jätä ei ole. Kaveri maksaa asiat bussista. Ja. Tähän muuta siellä. Eipä mulla muuta. Kommentoittiin, että tykkää, katsotaan mitä on tämä video. Mä ajattelin, että se on jotain hauskaa tehdä. Ja sitten saatiin tahtoa kattavan paketin. Sitten mä ajattelin tuonne Wikipediaan kertoisin. Tietti yli viikolle kuukauden säilytty Wikipedian perään. Sitä alkaa tulla tekstiä, mutta hän on eri. On ollut virkamiehenä ja on arvoin VTV:ssä eri viroissa, jos ne alaisin ajan. Ja onko se klassistenttikin siellä ollut, ja sit se oli sitten päivätehtävän virkaa, ja sit hänellä tuli. Sit oli erilaisia kohujuttuja, ja sit oli, että hän ei tuli ensin tutkinta epäilystäkin erotettu, ja sit hän tuli kesä irtisanottu, ja. Mut kuitenkin ihan lähti heidät vankilaan. Jep. Hei! Tosiaan se on... Mä olen sanonut sen maahan tekemään verran. Unohdin sanoa tiistai-videossa. Että Sanna Marin oli pyytänyt juttuja anteeksi. Eikä hänen ole tieto tullut. Ja toi... Siitä johtanut. Että hän ei ole saanut tietoa.
Pahoittelut Sanna Marin, jos katsotte videota. Että mikä juttu pahoittaa siitä. Mutta kuitenkin. Mennään käsiä päin. Katsotaan vaikka meidänkin sillä tähän videoon vai. Katsotaan tämä video tässä näin. Sitten kävi ravitsi 2000 ulkomaaleja. Niin hän näkee työsopimuksessa ja sen takia hän pitää kauppaa jonkun virasta pidätettiin. Tai ihmettä, niinpä. Onko se, että pidätetty? Aika hauskaa, että menee kanssa YouTubeen, katsoi sinne tyttiyriviitikkoa, mitä löytyy aika monta hauskaa videoklippiä. Missä hän puheitaan ja editoit sinne, niin. Niin alkaa mennä, alkaa se juoni ennen, niin kuin se kolmoinen omissa jutussakin. Ihan hauska, ihan hauska. Ihan tosi hauska. Juttu. Jees, mä katsoin sinne videon ajan kanssa, kun kertoo sitä aiheesta, se aika hauska. Tehdään myös jossakin video. Aika katsoa sitä kiinnostaa tarkemmin tämä juttu, mutta niinku. Aika arvoin soppa. Saatiin tästäkin aiheesta. Niinkin tietysti virastosta kuin VTV. Ei mulla muuta kommentoa tilaa tykkää. JNE, hei hei. Katsotaan, että sunnuntai saa se joku hyvä 24 haastattelu. Tai joku haastattelu vastaava hauska video. Eipä mulla muuta, moi. Jees, ja tästä on loppuun yksi uutinen. Tätä WhatsApp, mitä maailmasta, kyllä. WhatsAppiin nyt on uusi systeemi, että pystyt jopa varmuuskopiota niinku suojaamaan, että ne pääsee kukaan. Mutta FBI pääsee WhatsAppiin kautta sinne vähän säätämään vähän viestejä kattelee. Jos tarvii, ja kolme henkilöä. Jos näin ilmoitetaan, että mä nyt joku osaa kolme henkilöä, niin saadaan 15 tuntin väreen viestikäs, jos ajaa sen FBIin paikkaan rivin. WhatsApp ei arvosta omia käyttäjiä heidän tietoturvaansa yhtä paljon kuin Apple, mutta se olipa myös Applekin. Tää paljon salkuisin sille, että kun kopioidaan aukkaan aikaan, niin sitä kautta, että FBI pystyy tavallaan lukemaan tätä viestejä. Mutta jos saadaan laitteen haltuunsa, tai niin pääsee murtamaan, mutta sitten tietää näitä takaportteja kautta muita viranomaisia vastaan, mutta vasta johon tietysti, että he moderaattoreita näkee ensin kaikki viestit ja menee ympäri maailmaa, jos tarvitsee jotain. Tupot se katsotaan varmistaa, he näkee. Oho, herra. Onko se hyvä juttu vai huono juttu? Mutta ei ole se yhdessä, vähän kärsii siinä. Varsinkin kun Apple on tunnettu siitä, että sinne ei niinku esim. WhatsApp nyt pystyy tekemään sen, että ne pystyy kopioimaan sun sen kirjaston, missä on kaikki yhteystiedot. Eli kaikki on yhteystiedot sun nimi, niin FBI ne rentenumeroit tarve vaatii. Semmosta. Täytyy harjoita käden kuvat Pietrossa. Todennäköisesti käytän, mutta niin. Ja mielenkiintoinen juttu. Jees, mut hei, oot mahtaa olla tilaa YouTube-kanalla. Se ei maksa sua mitään, toisit sikä mun YouTube-toimintaa ja mä olenkin jollaisessa 100 tilajaa. Sen hetken mä olen sen 37. Ja muuta on puhuttu, joten nyt on hyvä hetki tukea YouTube-toimintaa, niin se ei maksa mitään ja tilata kanavan, niin ei muuta, mä olen.
Tämä YouTube kanava eli isä hänä äidä kanava.